No niin, hei, tervehdys kaikki. Mun nimeni on Tomi Paijo ja olen Yleltä graafikko. Olen ollut talossa 14 vuotta ja nyt itse asiassa vähän aloittelen omaa firmaa, mutta edelleen Ylelle. Ja grafiikkaa ja erikoistehosteita ja kaikkea siltä väliltä. Mun taustani on, että mä olin ihan kuvataiteilija ja sitten vähän elokuvataiteen opintoja siihen päälle. Että sitten Cinema 4D on ollut työkalupakissa niin kymmenisen vuotta ja sitä ennen oli 3D Studio Maxi, mutta kun opettelin ja otin tämän ohjelman käyttöön, niin ihastuin siihen, että miten helposti ja jotenkin yksinkertaisesti asiat on esitetty siinä ja jotenkin myöskin sitten se rendausjälki, mä tykkään sitä tietynlaisesta semmoisesta pehmeydestä, ei niin sähköisestä 3D-fiiliksestä, mikä tulee ihan niin kuin out of the box. Mutta mä tietenkin tehdään kaikkea, niin mä en tee pelkästään 3D:tä ja sillä lailla mun välttämättä en ole mikään syväosaaja ja ehkä sitten pyrin käyttämään sitä ehkä jotenkin luovemmin ja osana niin kuin sitä muuta tekemistä. Mä näytän tuosta nyt alkuun niin ihan vaan tuon pari vuoden takaisen showreelin, niin näette vähän että minkälaista duunia, että paljon tehdään ihan After Effectsillä juttuja ja sitten sekoittelen. Tässä on nyt joitain juttuja. Jees. Ja mä itse kun katselen noita aina kun joku esittää, niin mä tykkään vaan, että näyttää mahdollisimman paljon juttuja. Ja sitten jos herää jotain kysymyksiä, niin kysykää pois, niin ehkä se lähtee siitä sit juttu liikkeelle. Et mä en ole sen enempi valmistellut mitään niin kuin ihmepresentaatiota tässä näin. Mutta sekalaisessa järjestyksessä niin ajattelin aloittaa. Aloitellaan eka tuosta itse asiassa tuoreimmasta työstä oli tuommoinen Ylellä oli tämmöinen metsäteema tässä näin ja en tiedä katsotteko, mutta tuli noista puista tehtiin neljäosainen tuommoinen luontoseikkailu hässäkkä ja siihen niin tehtiin aika paljon afterilla juttuja, mutta haluttiin niin jollain lailla tuoda sitä niin näkyväksi sitä metsää niin mä pääsin heti kokeilemaan ton afterin motion tracker juttuja ja niin tässä on yksi semmoinen haluttiin kuvata niinku puita ja puitten juuria. Niin tässä on sen mä itse tykkään toi se on niinku X Particles -lukari niin Cinemalla niin sitä aika paljon on viime ajat käyttänyt ja tässä on sitten näitä juuria niinku mä oon käyttänyt sillä partikkeli -lukarilla ja sitten sitten ihan motion trackeri tälle drone-ajolle. Niin siitä nyt ikään kuin sitten ne puun tai tästä voisi niin sienten rihmasto niin kuin, haluttiin esitellä. Ja sitten vielä sen jälkeen sitten jatkotyöstöt niin kuin afterilla vähän maskaa pois
jotain juttuja ja muuta. Mutta tämä oli ensimmäinen kerta, kun mä käytin niin kuin suoraan sinemassa sitä motion trackeria, että aikaisemmin mä oon tehnyt sitten niin kuin, afterilla ja vähän muillakin. Mutta tämä meni tosi hyvin, koska tämä oli sillä lailla haastava, että oli aika pitkä tämä drone-kuva ja se, niin se pystyy aika hyvin luomaan sitä pistepilveä sinne matkan varrella, että varmaan sille päivässä niin syntyi ihan kelvollinen träkkäys. Olin tosi tyytyväinen siihen. Sitten oli nopea semmoinen juttu, siis meillähän, kun me tehdään valtavasti ohjelmia, niin tämä on aika semmoista liukuhihna juttu, niin että ei ole niin kuukausiksi aikaa jäädä näitä hinkkaa, vaan niin kuin, että pyritään niin kuin nopeasti pääsi aina löytämään niitä niin kuin nopeita ratkaisuja. Ja tässä oli yksi semmoinen, toimittaja vaan kysyi, että pyysi tämmöinen harvinainen maailman vanhin puu, okakäpymänty, joka elää jossain tuolla Kanadan vuoristossa, ja hänellä oli ajatus, että otetaan vaan se valokuva siihen ja sitten kartta, että näytetään, että missä päin se on. Ja sitten siinä kun pyörittelin sitä, ajattelin, että kyllä tuo voisi kyllä jotenkin hienomminkin esittää. Ja sitten mä löysin suoraan valmiin mallinnetun okakäpymännyn, ja sitten se olikin helppoa sitten tuoda se objektina ja teksturoinnit. Ja karttakin itse asiassa oli 3D vähän pohja, niin tästäkin tuli ihan hauska tämmönen ajo tänne Kanadaan, jonnekin päin Kanadaan, ja sitten ihan vaan tommonen simppeli skene, vähän valaisuu siihen ja muuta, että harvoin pääsee sitten hyödyntää sitä, kun monesti mä teen aika paljon dokumentteja ja tommosia, niin se luukki, siihen se suora luukki, semmoinen 3D-luukki, niin ei välttämättä aina niin kuin osu, että sitten johonkin nuorten sarjaan tai tommoseen niin kuin eri kohderyhmille, niin tuo 3D istuu niin kuin helpommin, että varsinkin tämmöiset, niin kuin sanotaanko ohjelmat, jotka on aikuisempaan makuun, niin monesti, niin sitten sieltä tulee vähän palautetta silleen, että se suoraan semmoinen 3D-luukki ei aina toimi sitten hyvin, mutta tuossa se toimi. Sitten yksi mikä oli hauska, niin näytetään tuosta. Oli aika haastava tämmöinen dokumentti ihmisistä, jotka on kokeneet niin kuin hyväksikäytön lapsina, ja he niin kuin puhuu siitä tässä sarjassa ja tässä ohjelmassa. Ja tosi haastava oli sen takia tämä juttu niin kuin tehdä, tietenkin rankka aihe, mutta että se, että miten se niin kuin kuvittaa niin, koska tähän ei ollut paljon niin kuvitusta. Nyt oli vaan oikeastaan niin kuin haastateltuja niin kuin puhuvia päitä. Supisen, naura. Ja sitten toimittaja halusi tähän aika paljon semmoista kuvaa, ja niin kuin, että meillä oli jonkun verran kuvattu niin kuin lähiksi ja näin, mutta se, että hän halusi, niin kuin, sit kun ne kertoo, niin niitä tilanteita niin kuin grafiikan keinoin niin kuin, kuvittaa. Ja se on niin kuin silleen, että tuossa on niin kuin isona vaarana se, että siitä tulee semmoista niin kuin vähän päälle liimattua, ja se ei niin kuin istu tämmöiseen niin kuin herkkään aiheeseen, että jos meillä on puhuva pää, niin miten me aletaan sitten niin kuin hienovaraisesti niin kuin kuvittaa sitä rankkaa aihetta, mitä hän puhuu. Sitten kun määrällisesti oli myös sille, että tässä tuli yhteensä 15 minuuttia, vähän ylikin, niin kuin ihan niin kuin grafiikkaa tähän ohjelmaan. Eikä ollut kuitenkaan niin kuin aikaa paljon tehdä. Niin yöllä heräsin siihen, niin se tuttu mies oli minussa. Ratkaisu oli tollainen, mä näytän sen tuosta. Eli tässä mä olin jälleen käyttänyt sitten X-partikkeli, plukari. Ja
ja tota, halusin tietenkin ensinnäkin häivyttää sen niinku sen semmoisen niinku suoran, että se näyttäisi niinku piirretyltä joltain niinku semmoiselta niinku käsin tehdyltä, että sit vähän sopivasti vähän niinku etännyttäisi siitä niinku itse aiheesta, mutta jollain lailla sit niinku sopisi siihen aiheeseen ja tota niin tää, sitten kun mä niinku toin vaan niinku 3D-kappaleita niinku tota niin Cinemaa ja sitten sillä plugarilla tein niinku partikkeli niinku simulaatioita jotka sitten myötäili sen kappaleen pintoja ja niinku sit se oli vaan niinku yrityksen ja erehdyksen kautta niin tota niin alkoi sitten niinku löytyä tuommoista niinku piirtävää jälkeä ja näit mä tein yhteensä varmaan joku 60 kuvaa, josta sitten tietenkin kaikki ei käytetty, mutta osa käytettiin, niin tota, ja sitten ne kestää aikaa, että se oli kans, että meidän piti pelata sillä ajalla, kun se puhuu koko ajan, niin meidän piti jollain niinku kuvallisesti täyttää sitä 50 minuutin dokumenttia, niin tää oli niinku tota niin hyvä ratkaisu ja tota, kanssa silleen, että loppujen lopuksi sit kun se alkoi mennä sujuun, niin, tota, niin oli kätevä. Siinä on Cyclesin rendaus, se renderöinti, joka on, tekee saman sen X-partikkelin bugarin myös. Niin. Jep, ja sitten tota, oikeastaan semmoisena niinkö kolmantena mä voisin tähän niinku esitellä, oli puolitoista vuotta sitten, niin tuli aiheena Urho Kekkosen viimeiset vuodet. Oli semmoisia niinku valokuvia niinku Kekkosen ajalta silloin, kun se ei enää kauheasti tiennyt mitään, ymmärtänyt maailman menosta, mutta oli kuitenkin presidentti ja eleli siellä Tamminiemessä. Joo. Niin sitten, että miten ne valokuvat vois niinku esittää jollekin niinku uudella mielenkiintoisella tavalla, kun se oli sille niinku harvinaista materiaalia. Niin sitten tuli tämmöinen ajatus, että voisin niinku mallintaa sen Tamminiemen ja laittaa ikään kuin ne valokuvat leijailee sinne huoneeseen. Ja tietenkään tässä ei ollut aikaa hirveästi, että pari viikkoa aikaa ja sitten niinku kaikki materiaalit, kaikki muut siihen, niin annoin vaan niinku kuvaajalle tehtäväksi, että kuvaa niinku siellä Tamminiemessä nyt sitten niinku se tila. Siinä on oikeastaan se on yksi semmoinen iso tila, missä on niinku huoneita, niin ota joka suuntaa nämä kuvat ja sitten mä tota niin rakennan niinku Cinemassa sen niinku huoneen suurin piirtein ja sitten niin kuin tota, hyvin silleen raffisti mallinnaan sen ne seinät ja se ja sitten nämä valokuvat vaan niinku projektion mapataan sinne niin eli tavallaan käytän niitä valokuvia niinku sen niiden seinien teksturoinnissa niinku tosi niinku nopea tapa vähän pitää hakea toi päätosoite ja iso ruoka tota niin pöytä ja tuolit niin Sen mä vaan löysin suoraan se tuolit ja mallinsin sen tota niin yksinkertaisen pöydän ja lattian nytten erikseen ja muuta niin tästä tuli ihan hauska tota. Tässäkin sitten taas tietenkin se ne puhuu päälle että tota niin tämän sai niinku kestää aikaa näiden valokuvien. Valokuvat sitten vaan niin kuin ripottelin sinne 3D-skeneen ja tein tuon kamera-ajon. Niin ihan täydestähän se menee, vaikka siellä ehkä siellä jotain virheitä niin kuin näkyy, mutta eihän sille kukaan kiinnitä siihen huomioon. Can I ask something? Yes.
I couldn't understand anything. Sorry. Anyway, sorry. No, no, it's fine. It's fine. Obviously, you do things. But how did you do the camera animation on this? Is it morph camera or just animation? Just a draw spline and okay. follow the path. So, okay. Yeah. Tuosta oli vielä toinenkin ajo. Tämä oli vähän eri vinkkelistä ja tässä painettiin vain kuvia, koska niitä oli tosi paljon niitä valokuvia. Sitten mä tykkään kuitenkin siitä, että se ei, niin kuin, toi seinä näkee, että se on, niin kuin, se on 3D-malli, mutta että se, että se pysyy semmoisena niin kuin naturalistisena se fiilis sitten niin kuin siinä ympärillä, niin se on semmoinen, missä mä tykkään joo. Joo, mutta tollaisia juttuja. Nyt mä oon viimeisen vuoden ollaan tehty enemmän niin kuin VR-sisältöjä ja itse asiassa siinäkin on cinema ollut käytössä, että VR-kameralla tehty jotain pieniä kokeiluja ja juttuja. Niin monikäyttöinen ja just sitten mä tosi paljon käytän silleen, tai en oikeastaan ollenkaan käytä niin, että suoraan niin kuin rendaisin cinemasta valmista kauraa, vaan sitten mä tykkään tuoda ne afteriin ja vähän sekoittaa ja vähän rikkoa sitä sähköisyyttä ja tehdä sitten semmoinen niin kuin analogi fiilis, niin se sopii aika moneen juttuun, ainakin tuon Yle sisällöissä. Jees. Tuo oli kyllä tosi makea tuo, ainakin omasta mielestä tuo valokuva-ajo. Joo. Sä sait sen, niin kuin sä sanoit, että sä sait siitä sen semmoisen, ettei sitä kiinnittänyt huomioon silleen, niin kuin, kunnes kun ties, niin sitten niin kuin alkoi kiinnittää huomioon, mutta jos ei tiennyt, niin ei sitä, silleen, niin kuin, ei sitä niin kuin ajatellutkaan. Joo. Ja no, ihmistä kiinnittää huomioon itse niin valokuviin, kyllä. Sivuseen. niin, joo. Siis oliko se seinät mallinnettu kaikki? Ei, siis ne oli ihan simppelit seinät. Siellä ei ollut niin kuin mitään, vaan sit se valokuva on vaan projektiomapataan siihen. Ah. Eli se tavallaan niin kuin vaan heijastetaan se tekstuuri siihen pintaan. Tämmöinen. Pikku huijaus siinä. Joo. Sitten tämä provosoitu kysymyksen, nämä veronmaksajina. Miksi te valitsitte mallintamisen ja feikatun mappingin sen sijaan, että tekisitte 3D-fotoskannaksen, josta olisi käytännössä hoidettu muutamassa tunnissa? No, tietenkin laitteetkin jotain maksaa. Niin. Joo. No, siis olen mä sitäkin kokeillut, mutta toi on tavallaan oli mun työtapa. Toi ei ollut niinku se ton huoneen ikään kuin tällä mallintaminen, niin sehän oli niinku parin päivän juttu. Ja ei se nyt näillä liksoilla, niin ei se kauhean kallista. Meitä materiaalia ei ole. Joo. Ja. Hyvä. Kiitos. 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 Sitten me päästetään seuraavaksi Sakari Veikkaukselta. Terve. Katsotaan, saanko tää jyräämään tää juttu tästä. Mä voin varmaan vaan vetää tästä. Okay. For Thomas's benefit, I did this in English, mutta mä ehkä puhun kuitenkin suomeksi. Joo, mä oon Sakari Tiikka ja mä oon Veikkauksella lead game artist, eli peligraafikkona siellä katon, mitä kaikki muut tekee. Mä oon itse käyttänyt Cinema 4D:tä ihan versiosta 7, no oikeastaan 8, R8 oli eka niin kuin, mistä mä hyppäsin mukaan, kun se muuttui modulaariseksi, että sieltä sai niitä eri moduleita, mulla ei tainnut ensin olla ihan kaikkia, mutta siitäpä eteenpäin sitten varmaan onkin ollut periaatteessa
niin kuin studioversio käytössä, eli kaikki mahdolliset palikat, mitä sieltä on niin kuin saanut sitten irti. Mä oon nyt ollut 7,5 vuotta Veikkauksella, ja aikaisemmin mä oon ollut yrittäjänä, mä oon tehnyt telkkariin, filmiin, kirjan kansia paljon, peleihin tehnyt alihankkijana töitä. Mainostoimistossa olin pitkään Helsingissä aikanaan, ja pitkä ja mutkainen tie on johtanut sitten tänne Veikkauksen pelihommiin. Mutta toi Apina on mun ensimmäinen pelihahmo, jonka mä tein, peliä ei ikinä julkaistu, mutta se on mulla nyt joka paikassa sitten siellä, kun on Slack-kanavaa ja muuta kaikkea, niin siellä on Apina. Et se on se Space Monkey tunnuksena, ja siksi sekin on tossa. Mä en itsestäni löytänyt sen kummempaa kuvaa nyt tähän. Mutta okei, mennään nopeasti eteenpäin. Ihan siitä historiasta, 2003-2009 mä olin yrittäjänä, tein aikaisemmin töitä Strata 3D:llä, joka oli vähän rajoittuneempi, mutta silti ihan hyviä niin kuin ray tracing rendauksia sillä pystyi tekemään. Se oli 90-luvun loppua, ja siinä vaiheessa mä aloin vähän kyllästyä, kun se oli aika hidas, aika rajoitettu, vähän semmoinen köyhä kaikilta ominaisuuksilta, ja rupesin sitten tyyppaamaan tuossa 2000-luvun alussa, että mitä softaa mä sitten oikeasti haluaisin käyttää. Ja mä latasin kaikista demot, oli Lightwave, oli 3DS Max, olikohan Maija silloin, oli Maijakin oli kokeilussa, ja sitten oli Modon joku ihan alkeellinen versio, ei ollut ihan hirveän hyvä. Ja lopulta se päätyi tuohon Cinema 4D:hen, kun siinä oli kaikista eniten file-formaatteja. Import-export toimii niin kuin jo silloin aika tosi hyvin. Oliko sulla kysymys? Niin, semmoinen vain kysymys. Onko sinä tätä 8-versioista tai kokeilla? En ole enää kokeillut. Ei ole. Luovunut kokonaan sitten? Mä luovuin ihan oikeastaan. Mä varmaan viimeisen Strata-failini olen aukaissut joskus 2005 ehkä. Et mä vaihoin kyllä ihan totaalisesti sitten kyllä Cinemaan, että se kaikki käytön helppous ja kaikki ominaisuudet ja moduulit ja niin kuin nykyaikaiset niin kuin mallinnusominaisuudet oli niin paljon paremmat. Mä tein paljon Stratalla, Strata oli todella mahtava, ja se user base ja user groupit oli ihan loistava. Se Strata Cafe niin kuin yhteisönä oli tosi koukuttava. Siis niin kuin aivan todella hieno niin kuin kokemus. Et sen perusteella mä oon käynyt New Yorkissa John Byrnen luotsaamalla kiertokäynnillä DC Comicsilla ja syönyt hyvän lounaan siellä DC Comicsin tuotantopäällikön kanssa. Ja siis se oli todella niin kuin lämmin ja hyvin semmoinen osallistava yhteisö, mikä pitikin itse asiassa mut varmaan just tohon noin pitkälle Stratan käyttäjänä. No. Mennään sitten ihan, mä rupesin aika, totta kai kun se animaatio oli nyt mahdollista Cinema 4D:llä, niin mä rupesin sitten heti tekemään animaatioita. Tää on mun itse asiassa ihan yksi ensimmäisiä animaatioita, ja tää oli silloiselle Reille tehty, kun mä tein paljon graffaa niille muutenkin. Mä tein esitteitä, mä tein julisteita, ihan siis tapahtumakonsepteja ja kaikenlaista. Niin sit niiltä oli tulossa tämmönen uusi peli. Kun S-kisat sitä ei enää ole olemassakaan, mutta se oli semmoinen ikään kuin vähän niin kuin rabi-tyyppinen juttu, mutta sulla oli niin kuin pelikortteja pakka, ja sit sä katsoit, että mikä S pääsee ensin maaliin, ja ikään kuin löyt mukaan virtuaalisesti vähän vetoa siinä pelissä. Se oli ihan niin kuin todellakin ensimmäisiä juttuja. Siinä nähtiin pyrocluster oli uusi ominaisuus, heti oli pyrocluster pölyt siellä mukana, pakko oli totta kai kokeilla. No sitten tuli toinen, joka oli jo sitten vähän enemmän. Tämä oli ensimmäinen heidän monilinjainen peli, ja tässä kohtaa oli tekstiä paljon, siis mä en käyttänyt aikaa, mutta sitten se loppu ja tämä oli se niin kuin finaali siihen ja tässäkin tuli vielä joku teksti päälle ja sitten tuli logo. Eli tämmöisiä niin kuin lyhyitä, ja huomaatte formaatista, 4:3 oli silloin hyvinkin vallitseva formaatti. Eli näin ne on ajat muuttunut. Ja mä löysin vanhan faili tuosta Walkcyclesta. Eli silloin jo niin kun rikkasin heti ja kaikki vaan ominaisuudet, mitä siellä oli, niin mä yritin opiskella. Ja
Ja se, oli, se kertoi sitten niin kuin tekemisen helpoudesta, että matkalla palaveri junassa, mulla oli tunnin matka sinne tota, kasinolle, niin mä rikkasin tämän tyypin. Ja sitten mulla oli palaveri näyttää valmis koneelta suoraan rikattu skarabeen. Tosin olin tutkinut oikein niin kuin pitkällisesti, kuinka kuusijalkainen otus kävelee, että niin mulla oli hidastettua kuvaa ja oli kameralla kuvattu, ja että mitkä on jalkoja asennut missäkin vaiheessa. Mutta tota, se oli yllättävän hankala, jos niinku yhden puhtaalta pöydältä mä lähdin sitä tekemään, niin mä en keksinyt, miten se tehdään. Miten ne liikkuu? Et hetkinen, tuleeko toi jalka niinku perässä vai mikä tulee? Se piti paljon tutkia. No siinä samalla aikaa mä sitten tein muitakin juttuja, tämmöisiä niinku tosi nopeita. Tää oli yhteen pitchaukseen telkkariohjelmaan, tämmöisiä reaalityyppisiä, mitä silloin alkoi tulla. 10 euroa 10 päivää. Tota, semmoinen niin kuin selviämistyyppinen ohjelma, sitten ei ehkä tullut mitään, mä en ole kuullut sitten sen kummin. Mä tein ton titteli tota, graffan ja sitten en kuullut heistä sen kummin. Tai siis siitä ohjelmasta. Aha. No sitten oli, tässä huomaatte kans, puhelin oli viimeistä huutoa. Tää on vanhaa kamaa. Ja tää on V-Ray rendattu. Tota, mutta todellakin ne aika muuttuu, sen näkee näissä vanhoissa tosi hyvin. Ja sitten, tässä tuli, tässä versiossa tuli toi fysiikka-ominaisuus. Eli tässä tuli MoGraph. Tämä oli heti MoGraphin ominaisuus, jonka mä heti halusin kokeilla. Tämä oli kans pitsaus yhteen tota, telkkariohjelmaan. Ja tota, en tiedä, tuliko siitäkään mitään, tuskinpa tuli, en tiedä. Niitä tehtiin paljon tommosia, niin kuin tosi lyhyitä konsepti-inserttejä niin tai titteliskriinejä, mitä oli tuossa samaan aikaan. Mutta tämä on kaikki, niin kuin mikä tässä oli, niin tota, tässä on vain kaksi planeja, sitten teksti ja valo. Eli tota, kertoi niin kuin tosi paljon niin kuin Cinema 4D:n niin kuin sitten ominaisuukset, että niin kuin miten tosi fotorealistisen tuntusta saa tosi nopeasti, ja mä olin sitten niin kuin tosi haltioissa, niin että jee, nyt on semmoinen softa, jolla oikeasti saa tosi nopeasti niin kuin semmoisia ihan niin kuin proof of concepteja melkeinpä oikeastaan mistä vaan. Ja tota, no sitten mut niin kuin vähän väkisellä tota, muulutettiin lopulta RAY:lle töihin, silloinen siis raha-automaattiyhdistys, ja tota, siellä mä tein sitten tämä oli niinku ehkä sitä vaihetta, silloin tuli tämmöinen kuin Hunajakeno, ja sitten mä tein tämmöisen markkinointivideon siihen. Tämä on just ehkä vuotta 2010 tai niillä main. Ja tota, siis semmoinen lyhyt niinku markkinointipätkä, jota pelisaleissa ajettiin sitten, kun se peli tuli ulos, sitä siellä näytettiin. Mutta en mennyt ensin pelipuolelle silloin, kun mä menin RAY:hyn, vaan mä menin markkinointipuolelle. Mä tein paljon markkinointimatskua, tein edelleen esitteitä, tein ihan niin kuin myyntipistematskua ja ihan siis oikeastaan suunnittelin niin kuin telkkarikampanjoita ja muuta, josta tämä seuraava onkin sitten. Mä sitten lopulta päädyin tekemään, kun tuotantoyhtiö sanoi, että hei kerkee, niin sitten mä tein itse. Upeita etuasiakastarjouksia kioskeista, kaupoista, ravintoloista ja huoltoasemilta kautta maan. Liity nyt osoitteessa ray.fi. Ja tota, tää tosiaan oli telkkarissa sitten Maikkarin mainoskampanja. Niitä oli 5 tämän saman suuntaista. Siellä oli yksi, jossa oli pelejä, kuinka paljon netti tota, kasinossa oli pelejä, ja siis siinäkin oli MoGraph tota, fysiikkaa käytetty paljon ja tota, en nyt ihan muista kaikkea, mutta siellä oli muistaakseni 5 erilaista tämmöistä, ja ne oli kaikki tehty Cinema 4D:llä, siis pikkusen jälki käsitelty Afterissa totta kai tai Premieressä, että värihallintaa vähän tehtiin ja sitten vaan maikkarin sinne järjestelmään. Ja tota, hyvin, hyvin ilmeisesti näkyvät siellä, kyllä mä muistan itsekin nähneeni, että ihan hyvin toimi. Siksi nämä on vähän pehmeitä, nämä ei ole niin kuin HD-resossa, silloin ei tarvinnut olla HD-resossa kamat vielä, mutta näin se vaan oli. Ja sitten tässä on Urho TV, sen tehtiin tämmöinen niin kuin väli-insertti ennen mainoskatkoa, kun se oli niin kuin sponsoriohjelmaa silloin aikaan. Ja tuossa itse asiassa, niin eikö mennään tota, vielä toi
täällä huomataan, siinä on joku frausi tai joku vastaava tommonen Voronoi Fracture homma, eli fysiikkaa paljon simuloitu. Okei, no se oli varmaan itse asiassa about viimeisiä juttuja, mitä mä sinne markkinointiin tein, ja sit mä vaihoin sinne pelipuolelle, kun sieltä tuli kovasti kysely, että tulisitko tekemään, ja sulla on hyviä juttuja ja niin tosi hyviä ideoita, ja siellä oli muutenkin jo tuttua porukkaa sitten kuitenkin vuosien varrelta, niin sit mä päätin, että no mennään ja katsotaan, mitä se on sitten, että kyllä mä niin koen niin ehkä enemmän saavani siellä aikaiseksi. Tämä Harjakainen ei ollut ensimmäinen, missä mä olin mukana. Sitä ennen oli ainakin 3-4 peliä, jota mä olin tekemässä, mutta ne on, niin kuin tuostakin jo ehkä näkee, niin meillä on aika pitkälle tuommoista digipaint-tyylistä hommaa. Mutta tähän me haluttiin ihan siis 3D-skenee, 3D-tunnelma, koska me keksittiin semmoinen mekaniikka, johon se luontevasti sopii. Eli me tehtiin tuommoinen jyrä siihen, ja alun perin siihen piti olla bonuspeli ja se piti olla tuommoinen massiivinen, mutta se lopulta kutistui. Tuossa on niin kuin Harjakaisen toi piirretty hahmo sitten tuolla. Ja se kutistui tämmöiseen. Tämä on se, mitä siellä oikeasti siellä pelissä enää on, niin kuin siitä aluksesta tai tuosta jyrästä. Tuossa näkyy, mihin tulee riilit ja voittolinjat. Ja tässä näkyy, miten se muodostuu se maailma. Ja tässä on niin kuin Cinemalla ja 3DS Maxilla tehty. Niin kuin huomaatte, niitä on 3DS Maxia tämä käyttöliittymä, koska meidän niin kuin eksporttityökalut toimii 3DS Maxissa sinne meidän omaan alustaan. Mutta ei ole mikään ongelma, koska mä saan todella hyvin kaikki Cinema-assetit tuonne 3DS Maxiin, ja ne toimii ihan ei mitään ongelmaa. Että tää on nyt sitten niin kuin sitä varsinaista pelikuvaa, että siinä huomaa, että nuo jyrät pyörii tuossa, ja tää olisi se meidän idea, miksi me sitten haluttiin tehdä se 3D. Tää maailma on niin kuin, itse asiassa se on ympyrä. Kamera pysyy paikallaan, tuo juttu pysyy paikallaan, ja se maailma liikkuu, mutta se illuusio on se, että sä meet koko ajan sen jyrän eessä niin kuin taaksepäin. Se oli silleen niin kuin, sanotaanko FPS-tehokkaasti. Miksiköhän mä en laittanut niin kuin luuppaamaan, niin kuin Tomaksella oli, että luuppaa failit. I was just saying, why didn't I make this loopable, you know. But, you know. Mutta tosiaan niin kuin kertoo taas sitten Cinema 4Dn niin kuin monipuolisuudesta, miten se niin kuin export-featureit ja se muovautuvuus eri tarkoituksiin, niin kuin ihan loistava. Mä tykkään mallintaa oikeastaan ihan eksklusiivisesti nykyään Cinema 4D:ssä, koska se ne mallinnustyökalut on todella hyvät nyt niin kuin mun mielestä. Ne ei aina ole ihan noin hyvät ollut, mutta tällä hetkellä ne on kyllä tosi, tosi tehokkaat. Ja kun tuommoisessa peliympäristössä ollaan, niin huomataan, että niin kuin aika low poly ja se pitää olla, että se perfi pysyy niin kuin hyvällä tasolla. Tietääkö sitä loppua sitten Unityä? Ei, me ei käytetä Unityä. Siinä on ihan lakiteknisiä asioita, minkä takia me ei tällä hetkellä voida Unityä käyttää. Et meillä on ihan oma alusta, jolla me toimitaan. Unityllä on tällä hetkellä se hinnoittelumalli pikkusen semmoinen, että me ei pystytä sitä käyttämään. Mutta kieltämättä houkuttaa tosi kovasti. Unityltä on tulossa semmoinen gambling-versio, mutta se ei ole vielä valmis niin kuin varsinaisesti. Ja siitä kyllä ollaan tosi innoissa, että kun päästäisiin sinne, me saataisiin niin kuin rekryissäkin paljon enemmän ikään kuin, niin kuin hyvää väkeä niin kuin rekryttyä, koska silloin siihen on jo valmista osaamista ihmisillä. Okei, seuraava peliprojekti oli sitten Maria Kallio, joka perustui Leena Lehtolaisen kirjaan. Ja tämä oli semmoinen niin kuin brändikokeilu, että kun siis Leena Lehtolainen itse otti asian tavallaan esille, kun hänen kirjassaan oli hyvin vahva kasinosisältö. Ja sitten jotain kautta kävi niin, että päädyttiin siihen, että kokeillaan tehdä tämmöinen brändipeli. Tosi vaikea aihe, kirjallisuus ja rahapelit. Ei mun logiikalla ihan hirveästi natsaa, mutta kokeiltiin ja tehtiin tämmöinen, niin kuin huomaatte, aika digipeintattu versio. Ja täälläkin on sitten kuitenkin 3D:tä seassa, niin kuin tästä huomaatte, kun tässä tuo voitto tulee, tuo vilkku on 3D:tä. Tuossa on jotain Particle Universe-partikkeleita, mutta sitten tuo Wild-kuvio, niin toi on ihan suoraan niin kuin Cinema 4D-kamaa.
No tossa on itse asiassa nyt vaan kaikki, mitä siinä pelissä oli Cinema 4D:llä niin kuin tuotettua matkua. Eli käytännössä noita peliassetteja vaan muutama. Mut tässä oli tämä poliisiautokuvio, joka on itse asiassa sekin aika low poly, vaikka ei olisi ehkä tarvinnut, mutta mä sain ehkä silloin sitä niin kuin piirroksen tuntua siihen paremmin. Ja sitten tuolla on Turbulence FD savusimulaatio pakoputkista. Ja kun sitten siinä on ihan Physical Sky, uskokaa tähän älkää, siinä on yksi valo ja Physical Sky, jonka aurinko värjää ihan tosi hienosti ton savun mun mielestä tuossa, mä en tiedä. Mä olin sitten jotenkin ihan liekeissä, että vitsi, tää toimii ihan niin kuin Physical Sky ja there's a sunlight, you know. Hyvin yksinkertainen. No, ei siinä mitään, siis niin kuin, ei mennyt todellakaan hirveän kauan aikaa tehdä. Ja se, mistä mä kans tykkään, niin kuin Cinema 4D:ssä on tosi hyvä se, niin kuin tällä hetkellä se UV-mäppäys. Niin kun siitä niin kuin sai ensimmäistä kertaa, niin pääsi jyvälle, niin näinhän tää toimii. Miksi mä en ole aikaisemmin tajunnut? Tää on itse asiassa ihan järkevä. Okei. Mennään eteenpäin. Mä en vaihtanut työpaikkaa, mutta niin kuin ehkä joku saattaa muistaa, niin kaikki rahapeliyhtiöt Suomessa yhdisty. Meistä tuli yksi Veikkaus, eli Veikkaus, Fintoto ja RAY yhdisty, ja ensimmäistä mä oon ollut sitten Veikkauksella töissä. Ja siellä ensimmäinen peli oli Raha 2. Nimi on vähän hölmö, mutta sillä on peruste siihen, muistatte aikaisemmin sen Skarabee ja Pyramidi, se oli se RAY:n ensimmäinen monilinjainen kiekkopeli. Niin siitä haluttiin, kun se oli kuitenkin jo aika tiensä päässä, niin ihmiset vaan pelasivat sitä tosi paljon. Ne tykkäsivät siitä niin kuin Egypti-teemasta. Haluttiin uusi versio. Siinä kävi niin, että mä joudun tekemään sen yksin, siis kaikki graffapuoleen, koska mun partneri, niin kuin graffapartneri päätti lähteä tatuoimaan Turkuun. Mitä teen? Peli alkaa, mulla ei ole graffakaveria. Ei mitään. Suunnitellaan hyvin, tehdään vähän pienempi peli, ei tehdä ehkä kaikkia niitä hienoja ominaisuuksia. Sitten mä ajattelin, että haluan siitä silti 3D-peli. Mä haluan, että se on tämmöinen niin kuin piirretyn näköinen, hyvin niin kuin digipain niin kuin fiiliksellä. Ja tämmöinen sitten niin kuin tuli. Tää on niin kuin ihan oikeeta pelikuvaa nyt siitä. Eli ihan täys Egypti niin kuin viitekehys. Otin tähän tämmöisen kohan, josta päästään just bonuspeliin. Tässä on tämmöinen päähahmo, joka niin kuin ikään kuin seikkailee siellä. Sitten tämäkin on ihan 3D-malli, niin kuin tässä kameraa, josta näkee. Tässä valitaan, yritetään päästä niin kuin vaan pyramidihuipulle. Hyvin yksinkertainen bonuspeli-idea, mutta toimii. Ja nyt päästiinkin sitten huipulle ja sieltä paljastuu viimeinen voitto. Ja sitten vielä valitaan bonustähti, kuinka monta kertaa se raha, mitä tuli tuossa, niin voitetaan. Ja Cinema 4D:llä tehtyjä kolikoita, jotka lentää sitten. Mä oon vaan ajanut ne partikkelisoftaan, että se randomoi ne joka kerta erilaisiksi. Okei, ei siitä enempää. Tässä on niitä assetteja, mitä tuossa näkyy tuossa pelissä. Ja siinä ei ole yhtään valoa. Kaikki on maalattu, siis toi valo ja grafiikka. Siinä ei niinku käytetty yhtään valoa, ei tarvitse miettiä niinku perfi-mielessä, että se niinku hidasta sitä käyttöä. Toi kääntyy toi ympäri, joka on tietysti kans niinku piirrettynä tosi hankala toteuttaa, niin kun se on 3D:ssä, niin se kääntyy. Siellä on tuplausominaisuus, tapahtuu niinku ton Stellan niinku toisella puolella. Niin tossa on vaan rendattuna just tosiaan nimenomaan, tässä ei ole valoa. No tässä on nyt tämä automaattinen valo nyt sattumoisin tuossa, mutta se ei niinku valaise oikeasti mitään. Tuossa on sitten tuon bonuspelin pyramidi, eli siellä on ihan tuommoinen sisäpyramidi, sitten nuo laatat siinä päällä, ja tuossa on noi valittavat laatat, joihin sitten niinku koodissa tuodaan sitten randomilla se kuvio aina siihen päälle. Niillä ei ole mitään merkitystä, mutta se on hauska, kun se on aina vähän erilainen. Sitten mulla on yksi tämmöinen herolaatta, joka on hajotettu, ja tässä on se, niin kuin se on sama kuin tämä. Ja nämä ajetaan siihen partikkelisysteemiin, ja se partikkeli, niin kuin se laatta räjähtää, niin se ajaa nuo kappaleet siinä räjähdyksessä randomoidusti sitten ympäriinsä. Ja tuossa sama niin kuin oikeasti rendattuna. Tämä vielä. No, ei nämä ei ole monimutkaisia, mutta se on just tuossa peli
peliympäristössä pitää olla tosi kevyyttä, tosi niin kuin vähillä polygoneilla pitää saada asiat tapahtumaan, niin sen takia nämä on tosi yksinkertaisia, mutta sitten kun ne tolleen peintataan, niin tolta se näyttää. Tässä on sitten kuitenkin ihan rendattu web-version taustakuva. En tiedä, miksi laitoin sen tuohon, laitoin paha vaan. Mutta sitten siinä on semmoinen yksi ominaisuus. Tässä on voittotaulu, eli paytable, jonka taustalla en kerinnyt siitä löytää kuvaa, jossa se niin kun on animoituna, koska noi videoversiot oli semmoisesta, jossa ei ole erikseen tätä voittotaulua. Tämä on semmoista pystymallisesta pelistä, johon mä halusin niin kun semmoista niin kun oikeaa savua tai taikaa. Niin sitten mä käytin jälleen kerran Turbulence FD:tä ja tein siihen tommosen, niin kun se voittotaulu tulee, niin se hyökyy tuommoista taikasavua, joka vähän kimmeltää ja törmää toisensa. Siinä on collision päällä, se tunnistaa, että okei, nyt tulee lisää savua ja sitten se törmää ja niin edespäin. Ei sinänsä mitään ihmeellistä, mutta sitten se on loopattu, se on vaan After Effectsissä tehty loopaavaksi, siinä on kaksi päällekkäin tai kolme. Ja tälleen se menee meidän siellä automaatissa, että se luetaan toi alfa eri, se on niinku päällekkäinen tiedosto, josta koodi osaa katsoa, että okei, puolesta välistä alaspäin on alfaa ja toi pitää näkyä. Ja se meidän systeemi on koodattu sille, että alfa on ikään kuin nurinpäin mun mielestä, että siellä musta näkyy ja valkoinen on maskia. Okei. Vielä sitten tämä viimeisin, missä mä oon nyt ollut mukana, oli Hokkus Pokkus, joka oli kans tosi nopea projekti ja se näyttää täältä, se on tämmönen taikashow tai sirkusajatus, ihan eri maailma, nyt ollaan värien kanssa sitten menty ihan överiksi tässä. Ja tuossa näkyy itse asiassa se, missä niin kuin Cinema 4D:tä oli tässä käytetty, eli tässä on tämmönen freimi. Ja toi on ihan piirretty ja kaikki toi kultaosuus, mutta noi verhot on ihan vaatesimulaatio. Mä tein sen ensin niinku ihan piirtämällä, mä ajattelin, että ei, tää ei toimi, ei kyllä ollenkaan, että se vaan laskeutuu. Ja se näytti vaan pöljältä jotenkin, niin sit mä otin ja pistin kamat Cinema 4D:hen ja puoli päivää ja mulla oli verhot valmiina. Et se on vaan tosi nopea. Kun meilläkin on tuotantoaikataulut joskus tosi tiukkoja, niin sit se nopeus niinku tuottaa tuloksia paljon paremmin. Mutta että oikeastaan, niin kuin sanoin, niin kun meillä oikeastaan pääasiassa ihmiset käyttää 3DS Maxia, niin mä vaan pusken vastaan Cinema 4D:llä, koska se on vaan niin paljon nopeampi, että kun ihmiset tulee katsomaan, mitä se saattaa noin nopeasti aikaiseksi? Mä ajattelin, että mä käytän Cinema 4D:tä niin kuin siksi, että siitä se vaan niin kuin tulee. Että se on oikeasti niin kuin todella nopea softa. Ja tällä hetkellä niin kuin mä käytän Maijaa, Maxia ja Modoa ja Cinema 4D:tä kaikkia. Niin, vähän eri tarkoituksiin, mutta lähinnä sitä 3DS Maxia ja C4D:tä siis eniten. Mut tässä lyhyesti tämmönen niin kuin use case -tyyppinen juttu. Onko teillä kysymyksiä? Mulle tuli se mieleen, että miksi teillä on niin hirveä kiire. Mitä tehdä loppuvuoden teet? Meillähän tulee 10 peliä vuodessa suurin piirtein. Ja meillä on aika pienet tiimit, siitä se kiire aika pitkälle tulee. Et jos meillä on isot tiimit ja vähän pidemmät tuotantoajat ja enemmän pelejä, niin se olisi vähän rennompaa. Mutta meillä on käytännössä siis 2 plus 2 plus 1, eli tuottaja ja graafikko ja koodaripari. Tuommoinen perustiimi. Sitten on vähän niin kuin tapauksen mukaan se elää. Mutta siitä se oikeastaan se kiire tulee kuitenkin. Sitten ihan samaa kysymystä mä oon tuottajilta ja liiketoiminnalta välillä kysynyt, että miksi meillä on niin kiire. Mutta asioita pitää saada tehtyä ja kuitenkin niin kuin sillä tavalla tehokkaasti, että me ei tuhlata ihan hirveästi rahaa, koska tää on kaikki kuitenkin tullut pelaajilta tää raha. Se on toinen syy, me ei pystytä semmosia megatiimejä järjestämään, koska sit niin kuin tavallaan se ulospäin jaettava osuus pienenee kuitenkin kaikesta lisätekemisestä. Se on tää yleishyödyllinen ikään kuin aspekti, joka sitten on semmoinen toinen niin kuin pieni kurittaja tuossa niin kuin tuotantomielessä.
Niin voisi se olla, jos pelaajille ilmoitetaan, että palautusprosentti on 75, koska... Siinä saattaisi tulla vähän sanomista, mutta tosiaan niin meillä on nytkin seniori rekrypaikka auki, että, ja ensi vuonna tulee lisää paikkoja auki, että jos oikeasti kiinnostaa niin tulla... Tässä meillä on tietysti työn alla nyt just uusia pelejä, joista me ei voi yhtään sanoa mitään, mutta on tosi mielenkiintoisiakin niin ihan uudenlaisia peliajatuksia tullut. Niin, ottakaa muuhun yhteyttä, tuossa on sähköposti ja tulkaa vaikka juttelemaan, jos kiinnostaa pelialalla olla töissä. Yksi Suomen isompia pelifirmoja käytännössä siis siinä mielessä, että meillä on paljon väkeä töissä tekemässä tietysti muitakin juttuja, mutta on kyllä todella niin kuin omalaatuinen peliala, että meillä, niin kuin jos demografiallisesti puhutaan, niin kaikki 18 vuodesta ylöspäin ne on niin kuin laillisesti on meidän käyttäjiä, asiakkaita. Et niin kuin meillä ei ole vain niin joku tietty 15-vuotiaiden porukka, jolle me tehdään pelejä, vaan meillä on ihan niin kuin todella laaja haitari. Ja se tietysti asettaa niin kuin tosi erilaisia suunnittelupaineita monellakin tavalla. Onko tuosta tullut palautetta tuosta teidän grafiikasta niin kuin käyttäjille? On tullut. Ja, pääasiassa positiivista. No, siis mehän saadaan aina, kun peli ilmestyy, niin hyvinkin niin kuin paljon palautetta niistä peleistä. Mutta totta kai negatiivista on heti, jos sä meet ensimmäisellä kierroksella häviät paljon, niin se on heti ihan tosi huono peli. Tämä grafo on ihan paskaa. Mutta siellä se pitää niinku tietysti katsoa ja niinku, siis hyvää palautetta tulee myös ihan yhtä lailla ja se ei välttämättä riivu edes peleistä. Mutta tuossa on tehty ihan laadullista tutkimusta, niin meidän peligrafiikat noin yleensä verrattuna esimerkiksi maailman pelituotantoon, niin kyllä hakkaa ihan melkein kaikki mennen tulleen, siis niinku rahapelialalla. Ei ehkä, siis viihdepuolella on ihan eri meininki. Tosi meidän pitää koko ajan yrittää ruveta vastaamaan siihen viihdepelitarjontaankin, koska se on niin kuin ajan käyttöä ja siitä pitää kuitenkin päästä niin kuin samalle kärrylle kuin viihdepelipuolella on. Että siinä mielessä kaikki uudet teknologiat on aina meillä tutkinnassa heti. Pääseekö niin kuin toteuttamaan luovuutta tuossa ympäristössä vai onko ne sitten jotain komiteaa, miten tehdään kompromisseja, mitkä tulee olemaan? Pääsen. Itse asiassa vielä, jos niin kuin ihan saa tuosta, miten meillä pelit syntyy, niin liiketoiminnalta tulee joku tarve. Ne on ehkä katsonut, että jonkunlaista tietyn tyyppistä peliä, sanotaan vaikka joku pokeripeli tai kenopeli tai joku vastaava, ei ole tullut pitkään aikaa ja ihmiset alkaa kyllästyä vaikka niihin, mitä on. Sieltä tulee niin kuin toive, että tarvittaisiin tämmöinen peli. Ja sit tiimi on oikeastaan, meillä on hyvinkin agiili se meidän niin kuin kehitysmalli, että liiketoiminnalta tulee vain niin kuin tiettyjä toiveita, mutta tiimit itse asiassa suunnittelee sen pelin ja designaa pelin. Ja hyvin pitkälle sen datan perusteella, mitä me ollaan kerätty niin kuin tiimeissä sitä osaamista. Meillä niin kuin noin keskimäärin, niin... No en osaa edes sanoa keskimäärin, kuinka pitkiä ihmiset meillä on töissä, mutta tosi pitkiä työuria on. Siellä on niin ihan ihmiset, jotka on ollut reippaasti yli 10 vuotta töissä. Ja ne tykkää siitä nimenomaan siitä vakaudesta tehdä pelejä niin kuin tosi hallitusti. Ja et niin kuin kuitenkin, niin kuin, kun rahapelejä pelataan paljon niin kuin Suomessa, ihan suorastaan ongelmaksikin asti. Totta kai me tunnistamme sen ja niin kuin sen kanssa tasapainoillaan kanssa. Meitähän valvotaan ihan järjettömän paljon. Poliisihallitus ei anna meidän tehdä ihan mitä tahansa. Kaikki tuommoiset niin kuin uudet design-ajatukset ja muut, niin kuin ne pitää vaan niin kuin mennä kaiken, aika monen seulan läpi. Tästä ollaan pelialan ihmisten kanssa keskusteltu paljon, niin yksi kaveri vaan sanoi, että toihan kuulostaa vähän niin kuin jopa helpolta, että meidän pitää tehdä Disneyn kanssa yhteistyötä. Sieltä tulee aika paljon tiukemmat reunaehdot kaikelle kuin mitä meillä on sinänsä. Ne on vaan erilaiset. Niin tuohon kysymykseen vastatakseni, joo, esimerkiksi tuo raha, siitä tuli vaan, että se pitää olla egyptiteemainen peli. Mä tein kaikki sitten, mä keksin keikkokuviot, mä tein, niin kuin ihan sain toteuttaa niin paljon kuin mua niin kuin huvitti. Itse asiassa mä toteutin itseäni niin paljon, että se mulla oli niin laaja skifi-aspekti siinä
kanssa mukana, että tota, kaikki hämmentyi, kun ne pelasivat, mitä tämä tarkoittaa, niin sitten me jouduttiin riipimään se skifi kokonaan pois sieltä, joka oli erittäin hyvä ratkaisu, koska nyt se peli on ymmärrettävä. Et kyllä, kyllä saa kyllä toteuttaa. Mut kiitoksia. Jes, seuraavaksi me päästetään meidän Eetu tonne. Kiitos Sakari. Ja me voitais nyt tässä vaiheessa antaa Sakarille ja täältä kotiin viemistä. Kiitos paljon. Ja kiitos tosi paljon, kun pääsit tulemaan kummatkin. Tää on ihan mahtavaa, että pääsette. Jep. Joo, hei kaikille munkin puolesta. Eli nimi on Erdal Uur, mutta Eetuksi tunnetaan. Vähän helpompi kutsumanimi. Ja mulla on tosi pitkä historia kyllä 3D-puolelta, mutta MAD:llä on ollut vasta vähän yli puoli vuotta. Suunnilleen 25 vuotta työelämässäni olen viettänyt 3D:n parissa. Ja Cinema 4D:n ensimmäinen versio, mitä minä sain käsiini, oli R8.5 tai 8. 7 version demon näin joskus jossain, tai joku pyöritteli. Ja innostuin siitä sitten käyttämään sitä ohjelmaa. Toiminut tosi pitkään järjestelmän kehittäjänä ja edellisessä työpaikassa olen myös opettanut tätä Cinemaa meidän suunnittelijoille. Ja täällä MAD:lla sitten minä kerron teillä tässä nyt pikkusen, minkälaista koulutusta meidän kautta on saatavilla. Eli järjestetään tämmöisiä peruskoulutuksia, eli peruskurssi Cinema 4D:lle. Ja siinä sitten käydään vähän tämmöistä, eli jos on cinema täysin tuntematon, niin miten pääsee siihen käsiksi? Eli perusmallinnusta, teksturointia, valaistusta ja ehkä jopa vähän pientä animointia. Cinema 4D itseään on tosi helppokäytöinen, jos tietää, millä tavalla siihen lähtee liikkeelle. Ja kun perusteet on oppinut, niin sen jälkeen on pikkusen helpompi liikkua siitä eteenpäin. Ja jos tuo peruskurssi ei vielä ole ihan semmoinen, sanotaanko liian alkeellinen, niin meillä on sitten tarjolla myös Cinema 4D:lle jatkokurssit. Ja jatkokurssin ideana on sitten viedä tavallaan nämä samat asiat, mutta huomattavasti pidemmälle eteenpäin. Eli miten mallinnetaan? Mallinnustahan voi tehdä monella tavalla. Että se ei ole pelkästään otetaan joku kuutio ja pursutellaan, vaan käydään läpi sitten asiat, että mikä tapa on teillä sopivin. Tai kaikilla on oma logiikansa, mikä on se mallintaminen. Ja tavoitteena on myös sitten päästä tämmöisiin fotorealistisiin renderöinteihin, eli Cineman omilla peruspaketeilla. Ja ehkä jossain vaiheessa myös näillä kolmannen osapuolen renderöintimoottoreillakin. Ja mennään vähän vielä eteenpäin siitä, sitten mennään animointiin. Ja animointiakinhan voi toki tehdä monella tavalla, että pistetään joku kamera ja pyörähdys, se on perusanimointi. Ja sitten on pikkusen vähän hienompaa animointia, mitä edelliset herratkin tuossa näytti, että miten tehdään näyttävää tulosta. Käydään ne läpi. Ja samalla sitten käydään pikkusen näitä Cinema 4D Studio-paketissa olevia hassuja nimiä läpi, eli siinähän on monenlaisia tämmöisiä lisäominaisuuksia, mikä aika moni ei välttämättä edes tiedä, vaikka omistaa studiopaketin, niin käydään ne läpi ja sitten lopputuloksena pitäisi pystyä jo ohjelmasta käyttää aika iso osuus, että se ei mene ihan hukkaan. Ja jos nämä kurssit ei ole tarpeeksi hyviä tai ei sovi, niin sittenhän meidän kautta saa myös tämmöistä yrityskohtaisia koulutuksia. Eli sitä voi valita sitten, onko se 1 päivä, 2 päivää, 3 päivää vai kuukausi, ihan miten haluatte. Ja niissähän on se hyvä puoli, että se sisältöhän muokataan sen mukaan, mitä te tarvitte. Eli ei tarvi lähteä ihan perusasioista läpi, jos te osaatte mallintamisen, mutta renderöintiin kaipaatte apua tai jotain vastaavaa, niin tarjotaan sitten tämmöistäkin. Ja toki voi myös kysyä muutakin, jos nämäkään ei tyydytä, niin keksitään sitten sopiva paketti ja katsotaan, mitä se sisältö tulee olemaan.
Right. Pannaan sitten tuo cinema vähän pyörimään. Niin. Tuossa yksi asia, mitä on aika monesti näyttänyt ihmisille. Tämä on tämmöinen juttu, mitä minä olen edellisessä työpaikassani oivaltanut, missä käsiteltiin paljon maastomallia, ja johon sitten piti tietynlaisia objekteja upottaa. Ja siihen aikaan näitä maastomalleja, kun sai jostain tai tehtyä jollain vaikealla kaavalla, niin huomasi, että se oli aika rikkoutunut se malli, eli sitä ei enää ollut mitään hyötyä loppupeleissä renderöidessä tai jotain muuta, niin yhtenä päivänä vähän pyörittelin tätä cinemaa, ja meillä oli studiopaketti siinä, niin kävi sitten yhtäkkiä semmoinen oivallus, että siellähän on tämä vaatesimulointi, että mitä tapahtuu, jos me sen rikkinäisen mallin päällä pudottaisin sen vaate, sen kappaleen. Eli silloinhan me tavallaan saan siitä taas ehjän elementin ulos. Ja tässä minä nyt vähän valmistelin teillä tämmöisen pienen demonstraation. Eli jos lähtökohtana esimerkiksi nyt oli taas pikkusen hankala löytää semmoinen rikkinäinen malli, mutta hyvin usein törmää johonkin tällaiseen, että mitä tällä tekee. No ei paljon mitään, mutta jos me nyt otetaan tämä täältä pois ja laitetaan tilalle ehjä neljöistä muodostunut plane, joka on suurin piirtein tämän maaston kokoinen. Ja siihen laitetaan tämä close plugini ja sitten toiselle törmäys plugin, tuon collision. Ja sen jälkeen hän ei tarvitsisi oikeastaan mitään muuta kuin painaa nappia ja odottaa, että se laskeutuu siihen pinnan päälle. Mutta tämä perustuu taas siihen, että monesti pitää nyt kertoa, että okei, no siihen kuuluu simulointia, niin ei sitä simulointia, ei se tarkoita sitä, että se et saa mihinkään muuhun käyttää. Eli jos sinemassa pikkusen miettii nämä mokkulat ja palikat, no niistä irtoaa paljon enemmän tavaraa. Ja totta kai minä tässä nyt tämän muotoisen laitoin, mutta jos asetuksia pikkusen viilaa enemmän, niin saan tuosta vähän jäykemmän muotoisen tai jotain muuta. Ja sitten kun se on siinä paikallaan, niin mitä tehdään, niin otetaan tuo alta pois, niin kappas vaan, mulla on taas tämmöinen ehjä neljöistä muodostunut pinta. Ja ennen tätä me on aika pitkään hakanut päätä, että miten me saan korjattua, kun arkkitehdiltä tulee joku kuva, jossa viivat osoittaa ihan minne sattuu, ja sitten viimeistään kun renderöidään, niin huomaa, että pinnat on nurinpäin ja osa näyttää mustalta ja osa ei, mutta tällä tavalla päästään saman tien niin kuin asiasta eteenpäin. Ja tätä samaa ideaa periaatteessa voi, jos pikkusen miettii enemmän, niin käyttää paljon muuhunkin asioihin. Eli viimeksi edellisessä työpaikassani tein esimerkiksi semmoisen lumimaaston. Eli monestihan mietitään, että miten me saisin tehtyä lumen, että objektin päällä on sadannut lunta. No samalla tavalla periaatteessa tekee, idea on sama, pudottaa vaan rättipalasia objektien päälle ja pistää lumimateriaaliksi ja extrudaa, niin se on siinä. Eli tämmöinen yksi esimerkki. Onko se vain studioversio? Cloth part, tuo simulointi on kyllä joo. Ja sitten vielä yksi tämmöinen toinen esimerkki. Aika harvahan, no teistä varmaan moni tietää sen kyllä, mutta sinemaanhan voidaan myös tuoda suoraan AI-formaattia. Eli jos on vaikka piirtänyt jonkun hienon näköisen kuvion, niin sen voi tuoda ja pursuttaa tekstit, mutta Cineman content browserin sisällä on paljon tämmöisiä hyödyllisiä valmiiksi tehtyjä objekteja, niin kuin esimerkiksi tämä Foldi. Ja otetaan tuohon uusi. Eli joku on tähän tämmöisen hienon koodin tehnyt, mutta harva tietää, että tässä on valmiiksi paketin sisäänrakennettu. Eli tällä piirretään ensin vaikka Illustratorilla kuvio, ihan viivat, ja sen jälkeen tuodaan cinemaan ja sitten tapahtuu taika. Eli tässä mulla on tämä foldi. Ja ihan vaikka merkillä tuodaan. Yeah.
Eli tämmöinen ihan perus AI-formaatissa oleva objekti, ja ne muuttuu splineksi. Tän näköinen. Tämä on ihan minun oma suunnittelema, hieno paketti, älkää välittäkö. Ja tätä pakettia, kun siirretään sitten tuonne se Splines-osion alle, mä tässä jo sen tehnyt, mutta laitetaan uudestaan. Ja muutama klikkaus siitä, eli valmistellaan se keskelle. Ja previewillä katsotaan, minkä näköinen siitä tulee. Ja vielä kolmas nappi tekee siitä sen valmiin. Ja tämän jälkeen tämä on animoitavissa. Eli jos tekee vaikka paketointia ja tämmöisiä, siitä voi ruveta itse tekemään. Ja tämän kaltaisia pieniä softia on tuolla content browserin sisällä aika paljonkin. Ja jokuhan voi kuvitella, että tämmöiseen animoimiseenhan menisi tosi pitkään aikaa. Kyllähän siihen menisi, mutta kun on tämmöinen valmiiksi tehty, niin ei tarvitse muuta kuin tuoda sisään. Ja tämä on vielä kaiken lisäksi, jokuhan voi sanoa, että eihän meidän välttämättä halua sen tämän näköisenä muotona, mutta tämän kauneushan on siinä, että nämä järjestykset voi vaihtaa. Eli jos me en haluakaan, että tämä ensimmäisenä taipuu tuolta kohtaa, niin vekslataan vaan paikkoja, mistä vaihtuu järjestys sen mukaan myös. Ja tähän olen myös laittanut tämmöisen tahallaan pienen virheen. Eli jos huomaatte, niin kun tämä laitetaan kiinni, niin tästä kohtaa sehän ei voi mennä kiinni. No, sekään ei ole mitään ongelmaa. Ne osat, mitä ei haluta, niin otetaan vaan pois. Tai sitten, jos halutaan säilyttää, mutta siirretään muualle. Numerosta päätellen 11 ja 13. Otetaan matkaan tuosta. Ja siirretään vaikka tonne. Tähän kohtaan, niin sen jälkeenhän nämä on turhia. Tai itse asiassa tämä on vaan turha, eli 11 delete. Ja ei muuta kuin takaisin. Tässä vaan pitää olla pikkusen tarkkaa, että tuo siirto, mitä me äsken tein, niin ne pitää mennä tietenkin juuri oikeasta kohtaa. Eli muuten se ei osaa tulkita, missä menee splinen raja. Noin. Ja sen jälkeen taas aletaan siirtelemään. Ja tämähän on täysin animoitavissa sen jälkeen. Eli jos me olisin tällä alalla ja tekisin paljon tämmöisiä juttuja, niin ei tarvitsisi muuta kuin illustraattorilla vähän piirtää sitä kuviota, tuoda sinemaan ja taivutella ja sitten painetaan animointinappia, niin se on siinä lähtövalmiina. Jos toi myös UV-läpätty suoraan, että... Toimii. Paitsi noisella en saanut sitä toimimaan, ja jos siihen laittaa tuommoisen monimutkaisen noisen, niin silloin se pitää vaan räjäyttää se malli, eli se animointi tai tämä parametrisyys on siinä silloin katoa. Mutta jos on tämän tehnyt jo, on lähtö valmiina, sen jälkeenhän sen voi ottaa kopioon ja räjäyttää. Ja tuohonhan voi toki lisätä myös materiaalina, että läpinäkyvät osat, ne oikeasti heijastuu. Loppu on taas sitten omasta mielikuvituksesta kiinni. Mutta monestihan tämmöisiä näkee niin kuin ylimääräisenä maksullisena plugineena, mikä on content browserin sisällä jo valmiiksi. Ja tämä sama kaverihan on vielä tehnyt tämmöisen toisenlaisenkin samalla idealla. Eli meillä on tämmöinen talon rakentamispalikka. Tämähän nyt ei tietenkään mitään arkikädityylisiä taloja rakenna, mutta jos tarvitsee pikaisesti tehdä jotain vastaavaa, niin ei muuta kuin nappia painellaan muutama kertaa ja onko siinä talossa lattioita ja kaikkia muuta tämmöistä, vai että halutaanko pelkästään tämmöisen yksinkertaisen blueprintin niin sanotusti. Ja tämäkin löytyy content browserista, ja jos haluaa pikaisesti jotain kulisseja rakentaa, mikä ei miellytä, vaikka sanotaan mikä muualta löytyy, tai sisätilarenderöintiin tarvitaan äkkiä jonkun näköinen talo, niin ei muuta kuin tuosta pistelee talo pystyyn ja ei ainakaan tule copyrightien kanssa ongelmaa.
Eli tämmöisiä palikoita löytyy täältä puolelta. Ja, ja tämmöisiä vastaavanlaisia niksejä, millä voi nopeuttaa, niin on tarkoituksena myös käydä näissä koulutuksissa. Eli jos tulee semmoisia tilanteita, että haluttaisiin vähän enemmän irti siitä sinemasta, koska olen myös huomannut, että monesti ihmetellään, että minkä takia tuossa on niin paljon tavaraa, mutta ne voidaan myös keskenään niin kuin käyttää ristiin rastiin, että aina löytyy joku käyttötarkoitus niihin. Saanko sen verran kysyä, että kun sä olit itse tehnyt sen foldin, niin oliko siinä jotain, mitä sun tarvitsee ottaa huomioon, että se osaa sen? Niin kun... Foldauksessa sineman puolessa mun ei tarvi mitään ottaa huomioon. Ainut asia siinä illustraattorissa, kun tallennetaan, se formaatti pitää olla tosi vanha, eli 8. Mutta se on toisaalta ihan hyvä, koska yleensähän se ongelmana on just, että niinku uusin formaatti, sitten tulee niiden kanssa ongelma, että uusin formaatti ei aukea jossain muualla. Joo. Mutta se vanhin formaatti, siihen päinhän sitä voi aina tallentaa. Joo. Ja sen kun on tallentanut, niin sinemassa kun tuodaan, niin tuossa tuontivaiheessa minä kerran jo toin sen, niin kysyy vaan, että yhdistetäänkö ne splinet yhdeksi kasaksi. Oletusasetuksena on, ja sillä kun lähtee, niin tämä alkaa arpomaan sen järjestyksen, ja sitä varten nuo numerot tuossa. Joo. Ja ne samat numerot on tuossa myös splinen alla, joten sen jälkeen ei tarvitse oikeastaan mitään muuta tehdä kuin vekslata, vaan ne järjestyt. Ja eli periaatteessa siellä, kun illussa sen tekee, niin sun ei tarvitse miettiä sitä, että joku pitää olla... Ei tarvi. Kunhan ei ole mitään semmoisia koloja, aukkoja. Silloin sinema tulkitsee, että se on vain loppu siihen joku viiva ja skippaa sen yli. Ja. Mutta myös täältä niin kuin saa viilattua tätä vielä huomattavasti enemmän, eli voidaan ihan nämä muilla asetuksilla se säätää, että millä tavalla se menee kiinni ja muuten. Mutta tämän kaltaisia asioita käydään sitten näissä minun koulutuksissa ja webinaareissa läpi. No. Eli periaatteessa minkä tahansa mallinen vektoroitu AI? Periaatteessa ihan mitä tahansa. Minä olen kokeillut sen sillä tavalla myös, että olen ihan ladannut netistä semmoisia ihan perus... Näitähän saa myös ihan freewarena ladattua tämmöisiä peruspaketteja, hyvinkin monimutkaisia. Siinä vaan pitää itse pikkusen katsoa, että tämä on 1, 2, 3, 4, jos jaksaa. Niin jos järjestys on oikein, niin kyllä se sen taittaa. Et siinä vaan tulee joskus tämmöinen tilanne, että joku osa pitää mennä ensinkin, että voi toinen mennä päällä, mutta sen vain järjestystä muutetaan. Voiko siellä laittaa kuin tämäkin, että se dynamiikka laskee, sitten ne reagoi toisiin, jos ne osuu? No sitten kun tämän on räjäyttänyt, sen jälkeen on taas ihan sinemaan vapaat kädet, mitä mielikuvitus riittää, mutta jos haluaa näiden puitteissa vaan leikkiä niin kuin nopeasti tehdä, niin silloin pitää mennä näillä. Mutta se perusmuoto, kun on valmis, ei muuta kuin editable-muotoon ja muuttaa sen ihan miten haluaa, vaikka pistää sen jälkeen tuohon volumetric-tilaan ja jatkaa siitä eteenpäin ja vähän muutama filtsiä siihen sotkemaan. Mutta tuossa jujuna on se, että tämän 15 vuoden aikana olen oppinut muutaman jutun, millä sinemalla pääsee tosi nopeasti vauhtiin. Ja näitä kun käydään läpi, niin melko varmasti pääsee kuka tahansa näistä eteenpäin. Minun osuuteni oli tässä. Minä kiitän. Ja jos tulee jotain lisää kysyttävää sinemaan liittyen, voi tulla suoraan kysymään tai sitten laittaa mailin tai soittaa tai ihan mitä vaan. Kaikki kanavat ovat käytettävissä. Kiitos. Hyvä, kiitoksia tosi paljon. Tämä oli aika tiivistää meidän ohjelma, mutta toivottavasti jokainen sai jotain tästä. Seuraavana sitten niin vapaata seurustelua ja vähän juomistakin vielä ja syömistä. Ja jos tulee jotain vielä kysyttävää tuohon sinemaan, niin sitten edelleen saa tulla kysymään, että Ei lopu nyt kysymysaika tähän. Ja tosiaan tuolla on tämä lainassa oleva Mac-kone, missä on sinema pyörimässä, niin voi tutustua siitäkin näihin ominaisuuksiin, jos haluaa. Kyllä mulla olisi yksi ehdotus.